Meillä on tällä Lepaalla toista vuotta esillä Toseli Ruisku. Viime vuonna esiteltiin koneparatia myöten nostolaitemalli. Tällä kertaa meillä on hinattava pienin malli Cloud, joka on hyvin ajateltavissa myöskin puutarhaviljelyyn ja sitten vihannesviljelmille, ennen kaikkea mansikaviljelmille ja perunaviljelijöille. Tämä hienosti lyönyt itsensä läpi, eli on ymmärretty tämä Toselin idea siitä, että yhdellä ruiskulla voidaan ruiskuttaa kahdella eri tavalla, eli perinteisillä viuhkasuuttimilla, ja silloin voidaan käyttää tätä ilmaa ikään kuin tuulikulkeumaa estävänä tuuliverhona. Mutta sitten on toinen vaihtoehto, tämä sumuruisku, eli vaihdetaan tavallisen suuttimen tilalle, joka on tässä. Vaihdetaan tämä dual cone suutin, joka onkin käännettynä takaviistoon. Sitten kun ilma on puomin takapuolella, niin suurella ilmavirralla ja muodostamalla hienoa sumua näillä suuttimilla, niin yhdistetään se ilma ja se tehoaine ja muodostetaan sitä sumua ja hyvällä ja kovalla voimalla työnnetään kasvustoon. Ja siitä on tosi hyviä kokemuksia tautiruiskutuksessa. Ennen kaikkea kaikki fungisiidit, sienitautien torjunta-aineet perunalla, vaikka ruttoja, sipulilla, naattihome, niiden torjuntaan saatu hyviä tuloksia ja kiinnostus on hyvä.